kiitokset kaikille Dooriksille. Ahti Karjalainen tyhjät pala. Kyllä nyt kun tässä näitä Dooriksia meillä on Suomen tasavallan presidenttikin vielä vähän aikaa Dooriksi nimeltä Tarja Halonen, ja en tiedä sitten onko täällä Nakkilassa palvelutalo Keinustoolissa tai Hyppingissä käynyt miehensä kanssa vierailulla, mutta presidenttiparit usein tekee näitä sitten myöskin käydä maakuntavierailulla ja eräällä pienellä paikkakunnalla sitten, eikä se ollut kyllä Merikarvialla, mutta oli tämä vanhainkoti, missä sitten Tarja Halonen oli, ja siinä oli sitten tämä seurue, missä oli Tarja, ja sitten siinä oli hänen 2 turvamiestä, ja siinä oli sitten vanhainkodin johtaja ja kunnanjohtaja paikallinen, ja kunnanhallituksen puheenjohtaja, ja tämmöinen saattue meni sitä käytävää pitkin, ja viimeisenä talustelleen tämä muotovaliokuntaneuvos tohtori Alajärvi itse. Ja hän oli vähän muusta porukasta jäänyt siihen jälkeen, ja hän katseli siinä seinällä tauluja, ja Retselän takana, niin hän kompastui semmoiseen mummoon, kun istui siinä pyörätuolissa siinä käytävällä, ja kompastui mummun jalkoihin ja ensin siitä sitten räämälle siihen lattialle, ja mummu huusi heti päätään, saakeli mässi, koittakaa hyvää katsoa, niin astutte. No herran vailla vuosi rupesi sitten tämä Alajärvi sitten Viituranta pukuna siinä pyyhkelemään, sanotaan, ette kun te tunne kukaan, niin olette kuinka te kehtaatte minusta solmusta käyttää, niin mummu sanoi siihen heti, että en mä sulla tunne, mutta kysy hoitajia, että mä varmaan sun tuntee. No joo, niin on sitten kyllä tämäkin löydettiin tällä maalla, että kun nyt kumminkin tämä syksyllä kun puimailla tuli niin märkää viljaa, ja siinä oli sitten jäänyt tämä sitten kun tänne siivoon laitettiin, niin oli tämä kierukka meni siinä vähän tukkoon, ja siinä oli sitten lääkärille meni sitten näyttämään sitä, kun siinä oli sitten peukalon päätös. Oli tuosta halki ja lääkäristä rupesi sitten neuvomaan ja kysyi, että minkä on voitu näin pahaa paikkaa peukalon käytetään tässä kunnossa, niin mies sanoi, että se kävi kierukkaa. Lääkäri oli vaan sitä mieltä, että kyllä oli hyvä, että kokeilit sormalla kuitenkin ensin. Ja juu, mutta me jatkutaan tästä sitten. Tässä Intolottuilevien konsertissa on seuraavaksi vuorossa Lista Ykkönen. Hän on edelleenkin suosittu laulaja muissa Pohjoismaissa kuin Suomessa. Hän on myöskin Jäniksenä esiin.